Jälleen maistellaan ja sokkona maistellaan, nimittäin sokkotestinä taffelin erilaisia sipsidippejä Tuipin ja Vertin kanssa jälleen. Tervetuloa kaikille, tervetuloa teille. Kiitos, kiitos. Kiitos. On taas ilo olla täällä maistelemassa erilaisia asioita. Pistäkää ihmeessä kommentteihin, mikä on teidän suosikki sipsidippinne. Löytyykö sitä dippiä? Tää on vaikeeta. Ootko ite ikinä koittanut syödä näitä, yrittää dipata jotain niinku... Mikä ne on? Silmät sidottunut. En oo koittanut. No minä kato, hei, ekalla. Mä katon sinne päin. Niin, kun mä näkisin jotain. Niin. Oi, no nyt sä hajossa. Tänne päin. Se on tässä. Miten se menee? Ai sä pistit sen, että mä sä et slaidaa sitä. Ja se sun sipsi, mä tunnen sen. Tää on nyt aika vaikea. Mä en nyt saa oikein kiinni. No. Tää on aika mauto. Mä en kans tiedä mikä tää on, mua hämmentää niin paljon. Mulla ei kans mitään hajua. Tänne päin. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan ok, mutta tää on tosi haastava kertoa mikä tää on. Ei vitsi, en mä tiedä. Tää on ihan mieto. Siis on tosi mieto. 3, 2, 1. Kolme sipulia. 3 sipulia. Joo. Creamy pepper. Creamy pepper. Ai. Mä ajattelin, että se voisi olla mieto, että se on vaan semmoinen kerma. Eikö sä saanut sipulia? Mun mielestä Se oli sipale. Mä olin 3 sipulia tai Broadway. Jompikumpi. Ai niin. Se saattaisi olla 3 sipulia taas. Mikä on oikea vastaus? 3 sipulia Tuipille piste. 3 sipulissa olisi vähän enemmän sipulin maku. Ei kun siinä oli ihan selvästi 3 sipulia. Siinä oli se vihreä sipuli, valkoinen sipuli ja keltainen sipuli. Joo, aivan. Selvästi oli oikeat sipulit siellä. Missä se on? No, ei oo siellä. Ota. Nyt mä hukkasin. Hei, mä sain. Kato, ekalla. Oi vitsi, tää on hyvä. Mä siirrän sitä Vertille päin. Tänne päin. Pistä sä... Onko se siellä pöydällä Se on vai? pöydällä tässä. Noniin. Kiitos. Toi oli hyvä. Tää oli hyvä. Mitä tää on? Ei saakeli, ei tää voi olla hyvä. Mitä? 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 Onks Nyt on! Nyt on ihmeellinen. Niin no, alku oli hyvä, mutta musta tuntuu, että mä en tiedä mitä tää on. Mulla on vahva fiilis, mikä tää on. Mutta... Mä tiedän sen sitten, kun mä muistan. Kyllä mä Mitä tiedän, mikä tää vaihtoehtoja on. saa olla. Mä en voi Missä se uskoa menee tätä. se dippi? Tässä. Tässä. Ai. Ei saakeli. 3, 2, 1. Creamy Americano. pepper. Mä sain sit pippuriin niin hirveesti. Mä en sano, mun mielestä se oli jotenkin hedelmäinen. Mitä sä sanoit? Mä sanoin ranchi. Mä en tykkää ranchista, mä ajattelin, mä en tykännyt Nyt tosta. kun sä sanoit Amerikan, Americano. koska mun mielestä se aluksi maistui Ei voi siltä ja olla. mä sanoin, että se on hyvä, mutta sen jälkeen mun mielestä se maistui pippurilta, niin mua hämmensi tosi Mä paljon. mietin kans takoa. Takokin voi Mietit, olla. että se on joko sweet chili tai sitten Amerikan. Se sweet chili voi olla. Mikä on oikea vastaus? Voi juman kautta! Miten se on noin paha? Mitä? Niin se on noin paha. Ei ollut hyvää. Mikä sieltä koittaa heti tulla? Ei täällä. Onks tää sun, eikö tää on sun kuulo? Se on mun sittikulalta kuulostaa, että sä rapistelet jotain siellä. Mun käsi on tässä. Nyt meidän kädet kohtaa. Missä se? Se on siinä. Missä se dippi nyt luuraa? Täällä. Ja No niin. rauhassa. Ai, siinä. Kiitos. Oho. Oho. Olin sanomassa, että mauton, mutta... Joo, oho. Vertin lempimaku selvästi. Mä on outo kyllä. Kyllä mä oon aika varma. No ei! No niin. No maistetaan näin. Menikö sinne sormi? Meni. Mullakin on mennyt pari kertaa. Ai se oli vaan Vertin käsimaku, mikä siinä oli. No niin. Haluatteko sitä vielä maistaa? Ei. Kyllä mä arvaan jo. Aha. Kyllä mäkin. 3, 2, 1 ja Hot chili. Mä olin sanonut creamy pepper taas. No kun se oli mun toinen veikkaus. Ei toi creamy pepper oo. Se oli tosi tulinen mun mielestä, mutta... No jotenkin Ei se- oudon tulinen mun mielestä. Niin. Sen takia mä menin sillä pippurilla. No. Mun mielestä se oli sellainen pippuripottu. Okei. Vähän niin. Okei. Sitä mä mietin. Joo. Oikea vastaus. Hot chili. 3 Go! striikkiä. Onks sulla Mä en saa 3 näistä striikkiä? dipistä nyt mitään. Kaikki oikein. Sä oot ihan paska. En mä yleensä syö, mä syön vaan Ei sipsiä, mä tarvii. syön sipsiä, en mä syö dippiä. Jos mä dipin teen, niin mä teen sen raasta valkosipulista. Mä teen itse. Mä en saa näistä dipeistä mitään muuta kuin sen kermaviili. Joo, kyllä mä tiedän. Pakko Joo. tietää. Kyllä mä oon aika varma. Mä lähden himaan, jos mä en tiedä tätä. Ai jaa. Onko noin? Ai jaa. Mulla on 2 vaihtoehtoa taas. Mä en tiedä mitä mä sanon. Hei, tääkään huonoa. 3, 2, 1. Creamy Ranch. Creamy pepper, valkosipuli ja ranch. Miten voi mennä noin eriävät? No kun mä mietin, että se on joko ranch tai creamy pepper. Mistä sä sait valkosipuli? Me maistuu mun mielestä valkosipulilta. Oliko se valkosipuli? Mun mielestä se maistuu aivan valkosipulilta.
Mä oon sanonut monta kertaa, että tää on vaikeeta. Tosta ei muuten oikeastaan puuttunut mitkään muuta kuin hot wingsit ja ne porkkanat ja sellerit. Ei saakeli. Aika mietova. Niin. On se muuten. Sen takia mä teen itse raasta valkosipulista. Okei, mikä on oikea vastaus? Ei! Kyllä! Teidän valkosipulit mitään. Mä lähden nyt himaan. Morjes. Moro. Anna mennä vaan. Joo, ovi on siinä. Ovi on täällä. Valkosipuli. Tuliko dippi? Nyt tuli dippi. Se on nyt siinä pöydällä. Se vaan lähti, mä en edes kerran dippaamaan ja dippi on hävinnyt. Oho, Oho. Joo, päästä irti vaan. 1000% varma tästä. Joo, mä oon... Enköhän mulla on kanssa aika vahva hansi. Tää Joo, ei heti. oo hyvää. Mä en mutta- tykkää. Sä tykkäät. Mä en tykkää. Tää ei oo mun juttu kyllä yhtään, mutta ihan tää on- 100 varma. Tää on ihan selvä. Mä en. Mä dyppaisin sormeni sinne. Juu. Okei, mä veikkaan, että meillä kaikilla on sama vastaus. Tää oli niin selkeä ainakin mun mielestä. Juu. Kyllä munkin Joo, mielestä. Aivan selkeä. on joo. Okei, noniin. 3, 2, 1. Tako. Joo, se oli tosi selkeä ja tosi pahaa mun mielestä. Mä tykkään. Ja sit tää ei oo. Se maistuu ihan hyvää takomausteelta. Niin on. Tako mausta. Onks sä taas mun sipsipulhossa? Hei, nyt mä laisin vahingossa löytää. Tää on joku löllä. Oho, mulla meni sormi sinne. No niin. Tää on joku lölle. Nyt mä en tiedä enää mikä tää sä on. odotit? Mun maistuu vaan Hyi, help. yksedin nakki. On siellä... Missä menee? Tätähän syö mielellään. Onko noin? Missä se on? Hyi, saakeli, tarvitse tää syödä on enemmän. paha. Ei tarvitse Joo, syödä ei, mä oon valmis. Mä otan mieluummin tosta tommosen raan version. Tää on paljon parempaa. Jotkut sanoo, että tää on niiden lempidippi. Mä en oo oikeesti ikinä nähnyt tai kuullut joku olisi ostanut tätä. Ai joo. Tää on taas niinku outo maku, mutta mä en saa tästä mitään irti. 3, 2, 1 ja Creamy pepper. Kyllä. Nyt se oli. Ei ollut hyvä. Montako kertaa sä oot arvannut? 3. kerta, kun mä oon arvannut sen. Joo, ei ollut hyvä. Varmaan huonoin dippimausti, mitä on ikinä maistunut. Tuli muuten pippurin pala suuhun tossa keskellä. Mut se kyllä maistuu oikeesti siltä, mitä se on. Mun mielestä. Kermainen. Et jos tykkää niin kermasesta pippurikastikkeesta, niin, Sopis hyvin pihvin kanssa. niin mutta ei sipsin kanssa. Ehkä mä tekisin sen kastikkeen vaan sitten. Enkä. Sekin on. Kyllä. Hei, älä nyt vie sitä pois, kun mä en oo Miten sä oot noin hidas? No. No niin, nyt voit viedä. Oota, mä otan vielä väisä kerran, kun tää on niin erikoinen. Mikä tää on? Yksi. Ai saakeli. Yksi mun lemppareista. Sitten sanois, että ehkä lempparein. Tää on kyllä... Tää on makee. Jos menee väärin, niin mä suutun. Okei. Ei voi mennä No, väärin. mä oon kahden vaiheella, koska tässä on yksi semmonen, mitä mä en edes tiedä, mitä se on. Kaikki valmiina. Joo. 3, 2, 1. Sweet chili. Ei, Sweet chili on niin kuin se arvestit vasta. niin, sweet chili arvattiin. Mut hot chili oli aikaisemmin. Hot chili oli aika... Siellä hot chili. Näkyy tuolla. Mä niin kuin sweet chili, mä en muista näistä semmoista. Sen takia mä menin furioksella, mä ajattelin, ei se ole mitään tulista enää jäljellä. Fail! Kun mä en oo varma siitä furiosta, mulla ei ole mitään hajoa, mitä siltä En mä. ottaa. Se oli juusto, jalapeeno ja jotain. Onion. Ai niin joo. Sour cream. Aha. Oikea vastaus oli sweet chili. Vertti. Ei oo furious tällä kertaa. Ehkä ensi kerralla. Ai se on meidän välissä? Se on meidän välissä. Ihan oot kuule siinä huulilla. Uis. Taasko se meni rikki sinne? Älä kauho se mikään lapio ole. Tämä on Missä se on? Anna, Ai, en tykkää ite. nämä maistuu niin samanlaiselta. Niin maistuu yllättävän samanlaiselta, mutta kyllä näissä niinku pieniä eroja on. Niin, ihan pieni sivumaku on eri. Tres Sibuls. Se ei tullut jo. Sitä mä mietinkin, etteikö se tullut jo. Mut Furious. ei kun Tres Mä Sibuls. sanoin valkosipuli taas. 3 sipulia on mennyt jo. No kun sitä mä mietin, kun mä en muistanut, että oliko se mennyt. Mä Se on sanoin mennyt. tässä, että onko se Tää on mennyt. Furious, tässä oli jalopeino. Oliko? Mun näissä oli vaan niinku... Ei Furious ei maistu tuolla. Mitäs? Furious on hyvää. Mä oon ostanut monta Kun siinä kertaa on, sitä. no, kaikissa niissä on sipuli. Melkein kaikissa dipeissä on sipuli. Se on pakko olla Furious. Voi juman kautta. Mikä on oikea vastaus? Valkosipuli, yes. Taas! Sano vaan valkosipuli. Ei mennyt. Mä oon sanonut sen vaan niin monta kertaa, että te luulitte, että se on mennyt jo. Mä luulin, että se oli mennyt. Missä se on se dippi? Odota hetki. Täällä. Missä on? Oi! Mennä päin. Oi voi, menikö syvälle? Nyt kuulosti siltä, että... Onko sormet ihan dipissä? Ehkä vähän. Anna tänne päin sitä, sillä toisella kädellä. Hetkinen, ootas. Maistuu ihan juustonapsulle. Käsi on tässä. Missä se dippi on? Kun mun mielestä siihen sipsiin ei mennyt yhtään dippiä mun sormiin. Yllättävän vaikea muuten, mutta siis on aika varma kyllä Joo. jäljellä olevista. Mulla tuli mieleen värisininen.
Värisininen. Sininen Mulla tuli väri. kans värisininen Kyllä mieleen. se taitaa olla se sininen dippi. 3, 2, 1. Broadway. Ei mitään kummosta, mutta kyllä sitä syö. Hyvin default. Hyvin default, joo. Tommonen perus. Ihan ok. Joo. Toiko sä sen tähän meidän väliin? No odota, mä tuon. Noniin. Oi, taas meni vähän. No niin, anna tänne päin sitten. Ai, nyt tää on hyvä. Joo. No tässä sentäs on makua. Niin, Tää tää on maistuu joltain. Tää on hyvä. Mä Tää on tykkään. muuten ihan hyvä. Tässä on. Missä on tässä? Tässä on. Ai! Eikö mun parta sinne? Se on Testiin ja... ihan jees. Tää on kyllä hyvä. Mä tykkään tästä. Me varmaan kaikki tiedetään oikea vastaus tähän. No, mieluummin mä näitä syön, kuin mitä seuraavaksi tulee. Niin, kyllä. Sanotaan näin pikku foreshadowing tähän, Kyllä. mitä tiedossa on, että Mikä oli teidän lemppari näistä? Kyllä mä sanoisin, että toi Furious, kun siinä oli oikeesti niin kuin makua. Juu, yllättävän paljon. Niin. Verrattuna Kaikki kaikkiin muut muihin. maistuu vaan suolaiselta tai sipulilta. Siis se räntsikin oli yllättävän semmonen outo tollain. Mikäs Tuivi kyllä lemppari? mä siitä varmaan Amerikaan tipistä tykkään. Mutta Klassikko. Furious oli kyllä kans hyvä. Muista pistää tykkäystä videolle. Kiitos Tuipille ja kiitos Vertille. Ja Kiitos. me näemme ensi videon parissa. Hei san!